Moikka! Tällä videolla nostan muutamia Itä-Suomen kohteita, missä ollaan käyty viime vuosien aikana. Lähdetään liikkeelle Kaakkois-Suomesta ja jatketaan matkaa aina Kuusamoon saakka. Ensimmäinen kohde on Virolahden bunkkerimuseo. Parkkipaikka on iso ja tänne mahtuu isommallakin autolla. Ulkoilureittejä on paljon ja ne ovat käytettävissä myös museon aukioloaikojen ulkopuolella. Käydään vähän katsoa noita pyöräreittejä. Niin kivalta näyttää toi maasto. Kohta alkaa sataa vettä, mutta ehkä keritään ennen kuin ihan täysin kastutaan. Kannattaa käydä kahvilasta hakemassa pyöräreittien kartta ja sen jälkeen lähteä pyöräilemään. Huomattavasti helpommin löytää mukavamman reitin. Museon perusnäyttelyyn kuuluu sisänäyttely, Salpalinjan historiasta kertova elokuva ja ulkomuseoalueella sijaitsevat linnoituskohteet ja tykkipuisto. Museo kertoo Salpalinjan puolustuslinjan rakentamisesta 1940-luvulla. Tää on kyllä mielenkiintoinen paikka, toi sisällä oleva museo, ja sitten tässä ulkona menee näitä reittejä, juoksuhautoja ja sun muita. Tuonne museo maksoi 7 € nyt sisälle. Hiljastahan täällä on. Lappeenrannasta nostan tähän listalle vinkkinä Saimaan kanavan pyöräilyreitin. Pyöräreitti kulkee Nuijamaalle saakka ja mahdollista on tehdä myös ympyräreitti. Me ollaan ajettu kuitenkin kanavaa edestakaisin, sillä kanavamaisemat sulkuineen ovat hienot. Matka voi tietysti tehdä myös kävelen tai juosten, huomioiden, että esimerkiksi meillä pyöräillen kilometrejä tuli melkein 40. Reitillä tulee vastaan myös Köysi-Lossilla ylitettävä kohta. Tässä on Soskuan niin sanottu vesiputous, joka sijaitsee vanhan Saimaan kanavan uomassa, noin puolen kilometrin päässä Soskuan sudulta Nuijamaalle päin. Lappeenrannan keskustan läheisyydessä on ilmainen matkailuautoille ja vaunuille tarkoitettu parkkipaikka. Tässä pääsee lähelle rantaa ja maisemat ovat upeat. Tästä kuvasta kuitenkin näkee parhaiten, että toisella puolella tie menee aivan vieressä, eli sijainti on muuten hyvä, mutta en suosittele herkkäunisille. Tästä sitten jatketaan matkaa Imatralle hyvinkin sateisessa säässä. Täällä mennään katsomaan tietysti koskinäytös ja ehdimmekin juuri kello 18 paikalle. Koskinäytös kestää 16 minuuttia.
Tästä sitten matka jatkuu sateisessa säässä noin 5 kilometrin päähän Imatran keskustasta, mistä löytyy tällainen tilaava parkkipaikka. Täältä lähtee hienoja kävelyreittejä aina takaisin keskustaan saakka. Minä kävin näitä reittejä juoksemassa, kun Mika puolestaan lähti maastopyöräilemään Lammassaareen upeisiin maisemiin. Kovasti kehui reittiä takaisin tullessaan. Seuraavaksi otetaan tähän väliin 2 aika samantyyppistä retkikohdetta. Toinen on Haukkavuori Ruokolahdella, jonka parkkipaikalta on vain vajaan kilometrin matka näköalapaikalle. Polku on helppokulkuinen. Toinen retkikohde on Sulkavan Linnavuori. Nyt mennään käymään tuolla Linnavuorella Pismalahden Linnavuori toiselta nimeltä. Ei pitäisi olla kovin pitkä matka. Katsotaan pääseekö koiran kanssa, että portaita luvassa, että kuin jyrkät ne on. Mutta tilava parkkis tässä, että hyvin pääsee tulee. Tie tosi on kyllä kapea. 500 metriä lukee tässä tuo Linnavuorella. On kyllä aivan mahtavat maisemat täältä ylhäältä. Ne rappuset niin ei ollut ihan tämmöiset koiraystävälliset. Et kantohommaksi meni se yksi pätkä, mutta sitten seuraavan pääsi kiertää. Tänne pääsee myös veneellä ja tässä alhaalla sijaitsee keittokatos. Sitten mennään Parikkalaan ja käydään ensin Patsaspuistossa. Aika vaikuttava näky. Hieno tää puutarha. Sitten hauskasti kun on jo sammaloitunut noi päälliset. Siinäkin on kyllä kavereilla ilmettä. Täällä voi tosiaan vierailla ihan mihin aikaan vuorokaudesta tahansa, ainakin tällä hetkellä. Nyt kello on 9 illalla. Paremmin ehkä mahtuu tuohon parkkiksellekin tälleen ilta-aikaan. Kyllä tää on semmonen paikka, että kyllä tää kannattaa käydä katsoa. Parikkalan kunta tarjoaa matkailuautoille ja vaunuille matkaparkin vierasvenesatama-alueella. Kaupat, tori ja uimaranta ovat aivan vieressä.
Jos sähkölle ei ole tarvetta, on matkaparkki ilmainen, mutta jos tarvitset sähköä, niin hinta on tällä hetkellä 11 € vuorokausi. Kuinka ihanalta tämä paikka näyttääkään, niin yö saattaa huonolla tuurilla olla meluisa keskustan sijaintinsa vuoksi. Tästä kun matkaa jatkaa kohti Savonlinnaa, tulee vastaan Punkaharju ja yksi Suomen kauneimmista teistä. Maisemat ovat kauniit ympäri vuoden, kuten tässäkin ruska-aikaan. Petkelijärven kansallispuisto sijaitsee Ilomantsissa ja se on Suomen pienin kansallispuisto. Retkeilyreitit ovat upeat ja myös täällä osa reiteistä kulkee harjumaisemissa. Yövyimme Petkelijärvi-sentterin karavanpaikoilla ja täältä erityisesti jäi mieleen tämä iso tilaussauna, joka oli todella hyvä. Suomen tunnetuin kansallismaisema avautuu Kolin kansallispuiston korkeimmilta huipuilta. Majettiin tälle kuvan alareunan parkkipaikalle ja tästä hypättiin funikulaarin kyytiin, joka vie yläpihalle. Hotellin ja luontokeskuksen vierestä lähtee portaat sekä polku Ukko Kolin näköalapaikoille. Pisan luonnonsuojelualue on hieno retkikohde Pohjois-Savossa Juankoskella lähellä Tahkoa. Reitin varrella on korkea näköalatorni. Parkkipaikalta näköalatornille on matkaa noin 1,6 kilometriä. Reitti on korkeuserojen vuoksi keskivaikea. Tornilta, kun jatkaa eteenpäin reilun kilometrin verran, niin löytyy pieni luola nimeltä Pirunkellari. Soiva metsä sijaitsee Suomussalmella Kaunisniemen harjulla. Tämä on ainutlaatuinen kohde, joka tarjoaa luontopolun ja kulttuurin samassa paketissa. Soittimet on rakennettu vuonna 1996. Tässä samalla alueella on myös hyvät paikat matkailuautoille. Raatteen tiellä käytiin yksi talvisodan ratkaisutaisteluista. Raatteenportin museoalueella on merkittyjä polkuja, joihin kannattaa käydä tutustumassa. Tässä on talvisodan monumentti, johon kuuluu noin 17 000 isoa kivilohkaretta. Keskellä on muistomerkki, jossa on 105 baskikello, yksi jokaista talvisodan päivää kohti. Seuraavaksi, kun jatkaa Vitostietä pohjoiseen päin, aivan tien varrella on hiljainen kansa. Täällä kannattaa pysähtyä, sillä lähes 1000 turvepäistä hahmoa on aika eriskummallinen näky. Kesäisin taideteoksen yhteydessä on kahvila. Seuraavaksi hypätäänkin sitten Hossan kansallispuistoon. Merkittyä ulkoilureittiä on noin 90 kilometriä. Täällä yövyttiin luontokeskuksen lähellä sijaitsevalla Karhun Kainalon leirintäalueella. Lähialueella on mukavia retkeilyreittejä. Seuraavana päivänä ajettiin Julmaölkyyn pysäköintialueelle ja täältä käytiin tutustumassa Julmaölkkyyn veneajelun kyydissä. Rotkoon vaikuttava näkyy pystysuorine seinineen. Veneajelulla pysähdyttiin myös kalliomaalauksien kohdalla.
Soiperoinen on kirkasvetinen jää. Täällä ollaan käyty kiertämässä Soiperoisen polku, joka kulkee Soiperon harjulla ja kiertää järven ympäri. Reitillä on pituutta noin 3 kilometriä, maisemat ovat hienot ja alue rauhallinen. Ja seuraavaksi matka jatkuu Syötteen kansallispuiston korkeammalle vaaralle. Tie oli ainakin meidän käynnin aikaa huonossa kunnossa. Perillä odottaa tilaava parkkipaikka, josta huipulle matka on noin 2 kilometriä. Noin puolessa välissä reittiä on laavu, jonka jälkeen varsinainen nousu alkaa. Vaaran korkeus on 422 metriä ja nousua on luvassa noin 160 metriä. Tämän videon viimeinen kohde on pieni karhunkierros Oulangan kansallispuistossa Kuusamossa. Tämä on Suomen yksi suosituimmista retkeilyreiteistä. Kyseessä on noin 12 kilometriä pitkä rengasreitti, jonka maisemat ovat todella upeat. Reitin varrella on luvassa useampikin riippusiltaylitys. Mielestäni reitti on helppokulkuinen. Siellä on ainoastaan yhdet pidemmät portaat, mutta jos menee reitin myötäpäivään, portaat kuljetaan alaspäin. Kiitos kun katsoit videon. Jätä ihmeessä kommenttia, jos olet käynyt kiertämässä vaikka kaikki samat kohteet tai jos siellä oli jotain missä aiot käydä tämän videon jälkeen. Seuraava video ja sitä seuraava tulee täältä meidän Euroopan reissulta. Me ollaan tällä hetkellä täällä Magdeburgissa ja täältä sitten kuvaillaan seuraavat jaksot. Moikka!